Samasta kirjasta löytyy argumentit puolesta ja vastaan. Se yhtäältä kehottaa kivittämään homoseksuaalit, mutta toisaalta taas rakastamaan kaikkia kuten itseään. Jotkut lukevat sitä kuten piru, mutta miten sitä oikein luetaan oikein? Se selviää tänä iltana, kuten myös se, minkälaiseen paratiisiin päätyy, jos uskoo sen sanomaan. Herran pelko on viisauden alku. Tämä on suomalaisen johtamiskulttuurin perusta. Tarkoittaa sitä, että mielistelmällä pääsee pitkälle. Mutta alun perin sillä ei tarkoitettu pomoa, vaan... Hyvää päivää. Anteeksi, voinko häiritä hetken. Oletteko lukenut Raamattua? Olen. Oletteko te lukenut Raamattua? Joo. En ole kokonaan. En ole kokonaan kyllä lukenut. Oot lukenut jonkun verran? No, sieltä täältä ohjeita. Mikä siinä oli parasta? Raamatussa. Se on sanottu syntien anteeksi antamisesta ja ikuisesta elämästä. Kiinnostavia tämmöisiä moraalineuvoja. On se tärkeä kirja kyllä. Mä uskon Jumalaan ja se on siis mulle sillä lailla niin kuin merkittävä. Kyllä se semmoinen tietty uskoasia on ja ehkä vähän välillä tuskaa tuo helpotusta. Okei, kiitoksia. Mitä Raamattu merkitsee? Pyhä kirja. Joo. Raamattu ei ole Jumalan kirjoittama, Raamattu on ihmisten kirjoittama ja näin sanova henkilö ei ole vielä mikään räyhäradikaali. Tämä on ihan valtavirta ajattelua. Siis Raamatun kirjat, sekin on siis, että se tosiaan ei ole yksi yhtenäinen teos, vaan Raamattu on noin 1000 vuoden aikana syntynyt kokoelma, jossa on 66 erilaista, vähän eri puolilla maailmaa, eri kielillä kirjoitettuja kirjoja. Ja siis Raamatun kirjojen kirjoittajat eivät ole tekstiä kirjoittaessaan tienneet, että kirjoitanpas tässä Raamattua. Se on varmaan ollut parempi, että ne on tienneet. Mä luulen, että se on, tulee parempaa tekstiä, jos ei niin kuin lähtökohtaisesti ajattele, että tämähän on nyt sitten Raamattua. Oot lukenut. Mitä tykkäsit siitä? No joo, aika kyseenalainen juttu. Kyseenalainen? Joo. Vähän semmoinen ristiriitainen suhtautuminen kuitenkin, että ei oikein tiedä jotain asioita, joista on sanottu niin kuin tosi niin kuin sillä tavalla, mitä itse jotenkin voi allekirjoittaa, mutta... Mistä et tykkää siellä? Siitä tuomitsemisesta ja semmoisista kaikenlaisista vertauskuvista, ne on ihan ahdistavia. Sanotaan näin, että mulla on semmoinen hyvin vahva tieteellinen maailmankatsomus ja mä en usko siihen näkemykseen. No sit vaikka biologian tai kosmologian tai maantiedonkin opettajat saattaa sanoa, että tämä on huono tämä Raamattu näissä asioissa. Että siellä kerrotaan virheellistä tietoa esimerkiksi maapallon synnystä. Joo. Niin miten sä suhtaudut siihen? Miksi täällä annetaan väärää tietoa? No, miten siellä voiskaan olla niin kuin modernin luonnontieteen viimeisimpiä saavutuksia. Et se on niin kuin sehän tavallaan hassu vaatimus. Mutta siis yhtä hassu niin kuin vaatimus on niin kuin se, että niin kuin moderni tiede pitää niin kuin jättää ajatuksista pois, että täällä Raamatussahan tämä on selvästi sanottu, että maailmankaikkeus on syntynyt 6 päivässä ja lopuksi luotiin ihminen. Ei tietenkään Raamattua pidä lukea niin kuin kosmologian oppikirjana tai biologian kirjana. Et se oli jo Galileo Galilei muistaakseni, joka sanoi, että Raamatun tarkoitus on kertoa, kuinka liikutaan taivaaseen, ei kuinka taivas liikkuu. Mm-hmm. Pakko kyllä myöntää, että on mulle ihan täyttä hebreä, mutta juutalaisuudesta kaikki alkoi. Se on vanhempaa kuin islam tai kristinusko. Juutalaisuuden peruspointti on usko Messiaaseen, eli tyyppi, joka tulee tänne ja pelastaa kaikki ja korjaa kaikki mokat, joita me ollaan tehty.
Kuten kaikkiin tärkeisiin tehtäviin, myös Messiaan hommaan on aina ollut enemmän tarjokkaita kuin paikkoja. Erityisen muodikasta tämä oli 2000 vuotta sitten Lähi-idässä, jossa pyöräsi useitakin Messias-tarjokkaita. Yksi oli näistä nimeltään Jeesus. Hänestä kehittyy uskonto nimeltään kristinusko. Eli kristinusko on siis juutalaisuuden lahko. Ihan pähkinänkuoressa, mikä on tämän vanhan testamentin pointti? Vanha testamentti on siis kirjoituskokoelma, joka on yhteinen pyhä kirja tai yhteiset pyhät kirjoitukset kahdelle eri uskonnolle, siis juutalaisuudelle ja kristinuskolle. Juutalaisuudessa ei tosin käytetä nimitystä vanha testamentti, vaan puhutaan hebrealaisesta raamatusta tai vaan raamatusta. Vanha testamentti sisältää historiakirjoja, jossa kun kuvataan Israelin kansan historiaa, siellä historiakirjoissa on myös nämä suuret myyttiset kertomukset, miten kaikki on saanut alkunsa, miten maailma on syntynyt, miksi ihminen on sellainen kuin on. Että nämä tällaiset niin kuin suuret alkumyytit pyrkivät vastaamaan jossain mielessä niin kuin kysymykseen siihen, että miksi elämä on sellaista kuin se on. Mutta sitten siis ihan tämmöistä normaalia historian kirjoitusta, joka on siis Lähi-idän yhden heimon historiaa, jolle on annettu myöhemmin myös tämmöistä yleismaailmallisempaa tulkintaa. Mutta siis näiden tämmöisten historiallisten teosten lisäksi siellä on niin sanottua viisauskirjallisuutta, sananlaskuja, tämmöistä elämän viisautta. Ylpeys käy lankeemuksen edellä. Tällä tarkoitetaan sitä, että leuhkitaan esimerkiksi maailmanvalloituksella ennen kuin sitä on tehty. Tästä on useita esimerkkejä suomalaisen rock'n'rollin historiassa. Kukaan ei ole profeetta omalla maallaan. Tämä tarkoittaa sitä, että Linda Lampiennukselle naureskellaan Suomessa, mutta Ruotsissa hän on oikeasti arvostettu muusikko. Jaakobin paini tarkoittaa painia, jota profeetta Jaakob kävi Jumalan kanssa. Se tarkoittaa suurta sisäistä ristiriitaa, suurta päätöstä. Pitäisikö Nokia vaihtaa kosketusnäyttöön simpukkamallista? Pitäisikö Suomen luopua raskaasta teollisuudesta ja keskittyä vaikka palveluihin? Pitäisikö se muija jättää ja ottaa joku nuorempi ja kauniimpi? No mikä on tämän Uuden testamentin pointti? Uuden testamentin pointti on tämä kristinusko. Juutalaisuudesta erkaantui ryhmä väkeä, joka ajatteli, että Jeesus nasaretilainen on se Messias, jota juutalaisuudessa on odotettu. Ja sitten tämä ryhmä erkaantui juutalaisuudesta ja sen ryhmän, siitä ryhmästä kasvaneen uskonnon pyhistä kirjoituksista on Uudessa testamentissa kysymys. Uudessa testamentissa on 4 evankeliumia, eli tämmöistä Jeesuksesta, Jeesus-raporttia. Tavallaan silminnäkijä-raportteja Jeesuksesta ja hänen kuolemastaan ja kuolemaan johtaneista seikoista. No sit siellä on yksi tämmöinen niin kuin historiallinen teos, apostolien teot nimeltään, joka kertoo sitten tämän seurakunnan, kristillisen seurakunnan synnystä ja niistä ihan alkuvaiheista. No sit siellä on Paavalin kirjeitä. Paavali oli juutalainen kirjanoppinut, joka vainosi kristittyjä, mutta sitten kääntyi itse kristityksi. Ja häntä pidetään siis ensimmäisenä varsinaisena kristittynä teologina siinä mielessä, että hän ikään kuin rupesi vähän niin kuin tavallaan systematisoimaan sitä uskonnollista ajattelua järjestyneesti. Siellä on tämän Paavalin kirjeitä eri seurakunnille, tämmöisiä opetuskirjeitä, ja sitten siellä on eräitä muitakin kirjeitä, ja sitten se huipentuu tämmöiseen apokalyptiseen näkyyn, Johanneksen ilmestykseen, eli ilmestyskirjaan, joka on sitten syntynyt sellaisessa tilanteessa, jossa näitä kristittyjä vainotaan, ja se on ikään kuin tällainen vainotun yhteisön fantasia siitä, että niin kuin tämän tuskan jälkeen koittaa vielä ihanuus, kunhan tässä nyt kestetään demoniset hyökkäykset sitä ennen. Raamattu
raamatussa on paljon ohjeita myös siitä, miten meidän täytyisi pukeutua. Musta vähän tuntuu, kun mä katson näitä meidän vaatteita, meidän ei ole pukeuduttu ihan raamatun mukaisesti. Mahdollisesti. Tosi näitä varmaan näitä tekniikoita on ollut keksitty vielä silloin, kun se kirjoitettiin. Mutta esimerkiksi katsoa, anteeksi, saas mä katsoa sun pesulappua täältä. No, kato. Sulla on käytetty tähän siis eri kuituja. Mooseksen kirjassa nimenomaan painotetaan sitä, että saa käyttää vaatetta, johon on käytetty vain yhtä lankaa. Ja tässä on varmaan käytetty monta. Varmaan sullakin on eri kyllä lankoja. Kyllä uskon näin. Että siinä on jotain sekoitetta. Varmasti. Sitä ei saa käyttää. Sen Raamattu kieltää. Ja saarnaaja puhuu siitä, että meidän täytyisi käyttää ainoastaan vaatteita, jotka ovat valkoisia. Tässä on ollut hirveän tärkeää aikanaan Raamattu ohjeessa esimerkiksi se, että erotetaan sukupuolet. Mooses puhuu siitä, että mies ei saa käyttää naisen vaatteita. Ymmärrätkö tätä? Me ollaan kaikki niinku hameessa. Kuinka usein sä, Juhani, leikkaat partas? Normaalisti päivittäin. Se ei ainakaan toimi Raamattu ohjeiden mukaan, sillä Mooses sanoo kolmannessa kirjassa, että miehet ei saisi turmella parran reunaa leikkaamalla sitä. Eli se pitäisi antaa kasvaa tällä tavalla valtoimenaan. Miltä se kuulostaa? Mä luulen, että siitä voisi tulla esimerkiksi työnantajilta vaimolta sanomista. Okei. Mutta myös Raamatulta tulee sanomista, että Raamattu on sitä vastaan. Ei maksa mun palkkaa eikä asu mun kanssa. Miltä se tuntuisi, että olisi parta kokea miehellä, Helena? Sä et ole partamiehiä, naisia. En partamiehiä. Vähän tämmönen Turilaan näköisiä on nämä gentlemanit nyt. Minun entäs Raamattu määrää? Raamattu määrää sitten vaan, mutta että Turilaat näyttää silti. Antaa määrätä. Niin. No ilmeisesti kun nämä uskonnot on syntyneet ja pysyneet, niin niistä on meillä evoluutiossa ollut jotain hyötyjä, on edelleen, vai onko? Se evolutiivinen hyöty, mikä sitä tulee, niin se perustuu siihen, että jokaisella lajilla on joku tällainen strategia, minkä kautta voi pyrkiä varmistamaan ikään omaa elonjäämistään. Ja tämmöinen meidän biologinen nissi on ollut ennakoida. Eli me voidaan niin kuin luoda skenaarioita, luoda mahdollisia erilaisia malleja siitä, mitä tulee tapahtumaan tunnin kuluttua tai huomenna tai viikon kuluttua. Ja toisaalta me pystytään hyödyntämään sitä, mitä me ollaan opittu aikaisemmin tähän meidän nykytilanteeseen ja tulevaisuuteen. Ja tämä ennakointi on niin se on tätä tarinoiden kerrontaa. Tarinat antaa meille ikään kuin sellaisen niin kuin psykologisen turvan ja semmoisen psykologisen mahdollisuuden selittää niitä tapahtumia, mitä me kohdataan elämässämme. Onko uskonto siis jonkun toisen jutun, tämmöisen syy- ja seuraussuhteiden näkemisen sivutuote? No siis näin nimenomaan yleensä nyt tutkimuksessa ajatellaan, että juuri tämä ikään kuin tämä ennakoinnin ja sen tavallaan sen toimijan etsimisen kyvyn, mikä meillä on, että se on meillä niin kuin tietyllä tavalla todellakin ampunut yli. Juuri sen takia, että se ei ole kauhean vaarallista, että me niin kuin kuvitellaan joku toimija jonnekin, missä sitä ei ole. Ja tällä tavalla sitten pikkuhiljaa on ajatus jumalista sitten syntynyt ja elää tavallaan meidän niin kuin lajimuistissa, jos näin voidaan sanoa. Raamatussa sanotaan, että ei saa pitää muita jumalia. Oletteko te pitäneet toisia jumalia? Niin, ollaanko pidetty yhtään? Niin, no mutta oletteko toisia pitäneet? Aika haastava kysymys. Niin. Siis monesti luullaan, että se tarkoittaa jotain esimerkiksi rahaa tai tämmöistä, mutta itse vanhassa testamentissa ihan oikeasti seikkailee monia eri jumalia, ihan muitakin jumalia, ja se tarkoittaa ihan konkreettisia jumalia myös. Just, okei. Okay. Kyllähän jalkapallo on monelle pyhä asia, onko niin se jumala. Aivan, onko se sulle sitä? No, se on pyhä asia, kyllä. Sitten Mooseksen toisessa kirjassa, 23. luku 13. jae sanotaan, että älkää antako vieraiden jumalien nimen päästä huulille, niin oletteko ikinä sanonut esimerkiksi torstai-sanaa? Varmasti. on torstai varmaan. Koittakaa kiertää se, koska Thor eli Thor on vieras jumala, se on skandinaavinen vanha ukkosen jumala. Sitä ei kannata mainita, ainakaan Raamatun mukaan. Pitää hypätä perjantaihin. Perjantaihin vaan. Miksi me täällä esimerkiksi Euroopassa, Pohjois-Euroopassa, Amerikassa, Australiassa uskomme just Lähi-idän tapahtumiin, eikä esimerkiksi Suomessa johonkin Tapio Metsähenkeen tai Zeukseen Kreikassa tai Thoriin. Miksi juuri Raamattu? No tässä on tietysti, nyt mennään ihan historiallisiin syihin, että
nämä kertomukset on aikoinaan kohdanneet. Et ensinnäkin täytyy muistaa, että kristinuskohan on uskonto, joka jo ihan Raamatun pohjalta niin pyrkii levittäytymään. Ja silloin se kohtaa uusia muita kertomuksia, uusia kertomuksia, kun levittäytyy alueelle. Ja sitten käydään tämmöinen kertomusten välinen kamppailu siitä, että kumpi kertomus on se, joka ikään kuin vastaa paremmin kuulijoiden tarpeisiin. Se, että kun ikään kuin tietyssä ryhmässä valitaan joku tietty kertomus siksi kertomukseksi, jota meidän ryhmä käyttää selittäjänä, niin sen jälkeen ihan siinä kulttuurin sisällä me opitaan käyttämään, tavallaan lukemaan sitä kertomusta eri tavalla. Että yhtäkkiä ne Raamatun kertomukset on merkittäviä, mutta Kalevalan kertomukset eivät ole samalla tavalla merkittäviä. Meillä on tässä edessä nyt Koraani. Miten tämä eroaa siis se, että miten me tähän suhtaudutaan tähän itse kirjaan, niin miten se eroaa Raamatusta? No, tämä on pyhä esine, että sitä pitää kohdella kunnioittavasti. Mä en saa esimerkiksi lätkästä tähän jotain Kalle Päätalon kirjaa päälle. Ei, että se pitäisi vaan niinku esillä ja sitä niinku kunniapaikalla. Kerro, mistä tämä kirja niinku pähkinänkuoressa kertoo? Koraanihan kertoo siitä, että on ainoastaan yksi Jumala, että vain yhtä Jumalaa pitää palvella. Eikä ketään muuta. Ja sitten, että ihmiset jakautuu niihin, joita Jumala siunaa, ja sitten sellaisiin, joille Jumala on vihainen. Ja tästä on sitten seurauksena se, että nämä siunatut ihmiset pääsee paratiisiin, ja nämä väärin tehneet joutuu helvetin tuleen. Ei ole muuta Jumalaa kuin Allah, ja Muhammad on hänen profeettansa. Joo, tämä on islamin uskon tunnustus. No, tämmöisessä valtavirta kristillisyydessä ei ole sitä mieltä, että Raamattu olisi suoraa Jumalan sanaa, vaan ajatellaan, että se on ihmisen tulkinta, ihmisen kirjoittama. Mutta onko tämä on siis enemmän niin kuin ihan suoraa Jumalan sanaa? Mutta joo, Korani on nimenomaan Jumalan sanaa. Raamattuhan on niin kuin tavallaan, siinä on Jeesuksen kertomuksia ja tällaisia näitä profeettakertomuksia ja muita. Korani on nimenomaan profeetta Muhammedille tulleita ilmestyksiä Jumalalta suoraan. Et se on niin kuin Jumalan puhetta ihmiskunnalle. Täällä kirjassa seikkailee ainakin meille tuttu Jeesus. Mitä muita meille tuttuja asioita täältä löytyy? No, Jeesushan on islamin profeetta. Siellä on tarina siitä, kuinka Jeesus lapsi syntyi Marjalle neitseellisesti. Ja sitten on tämä paratiisikertomus, tämä Aadam ja Eeva. Myöskin olemassa. Ne on niin kuin molemmat tarinat hiukan eri muodossa kuin mitä Raamatusta on tuttu. Periaatteessa niin kuin tämä on niin kuin sitä samaa tarinaa, joka niin kuin esiintyy Vanhassa testamentissa ja jo juutalaisten kirjoissa tai teksteissä. Vanha iso tarina, jonka varassa nyt iso osa maapalloa edelleenkin elää. Sananlaskut 4. luku 25. jae. Sanalaskut sanoo, että katso suoraan ja pälyilemättä suuntaa katseesi suoraan eteenpäin. Mä en tiedä, tämä ei varmaan koske kuitenkaan, että suojatietilä. Vähän pälyllä. Kuinka usein oot himonnut lähimmäisessä omaisuutta, Helena? No, määrä on vaikea nyt heittää, mutta kyllä mä varmaan usein esimerkiksi autoa hienompaa on himoinnut. Ja milloin... Se kyllä kielletään tässä kirjassa. Voi. Mites Juhani, lähimmäisessä vaimoa, milloin oot himonnut? Ei salaa. Se on pyhä asia. Siihen ei sotkeuduta. Okei, mut ajatuksissa? En myönnä. Okei. Saako valehdella muuten? Tuskin kirjan mukaan. Niin, Raamattu kieltää valehtelua. Saako teidän mielestä valehdella? Mielellään ei. Mielellään ei, mutta kyllä varmaan hei sellainen, ettei loukkaa toisia, niin toisten tunteita, niin sellainen pieni valkoinen valhe on paikalla. Onko me sun mielestä komea? Juuri olin tulossa tähän, niin vastaan tähän kyllä. Okei. Mites muuten näitä moraalisääntöjä? Siellä on aika paljon kaikkia mielenkiintoisia. Mites toi seksipuoli? Siis esiaviollinen seksihän on kielletty. Niin. Mutta se kuitenkin sanotaan, että lisääntykää ja täyttäkää niin, maa. Se on niin, kyllä. Käsky. Toisaalta niin. Kyllä. Joo, mutta vasta avioliiton jälkeen. Mutta oletteko toteuttanut sitä? Siis lisääntymistä kyllä, mutta myös seksiä kyllä ennen avioliittoa. Okei, no se kielletään täällä kyllä. Se pakko. Mutta ei se ehkä nyt ole niin tarkka. Ei saa olla niin tarkka. Varsinkin tuolla
latinalaisessa Amerikassa ja Etelä-Euroopassa niin tämä Jeesuksen äidin neitseys, siis se, että hän ei ole harrastanut seksiä, niin on tosi tärkeä pointti. Mikä ihme siinä on niin tärkeää, että nainen on neitsyt? Siitäkin on itse asiassa niin kuin tämmöistä tulkintaa liikkeellä, että se sana, joka on käännetty neitsyöksi, voi merkitä ylipäänsä niin kuin nuorta naista. Tämmöinen niin kuin neitsyön tuleminen raskaaksi pyhästä hengestä tai merenvaahdosta on aika tyypillinen tämmöinen niin kuin kreikkalaisten jumaltatarujen. Niillä oli tämä merenvaahto. Motiivi, joo. Ja niin kuin Uusi testamentti on alun perin kirjoitettukin kreikan kielelle. Luterilaisempi lähtökohta Mariaan on siinä, että kun Jumala päättää syntyä ihmiseksi ja se valitsee niin kuin naisen, josta hän syntyy, niin se ottaa niin kuin tämmöisen nasaretilaisen piikatytön, jossa on se viesti ihmiskunnalle. Että kysymys jumalallisessa rakkaudessa on siitä, että Jumala ottaa sen niin kuin meidän mitättömyytemme itselle kannettavakseen ja lahjoittaa oman niin kuin autuutensa meille. Tämä menee nyt jo vähän niin kuin Uuden testamentin tulkinnaksi. Siis kertomukset on sen takia hyviä selittäjiä tapahtumille. Sitä kautta, että kertomukset on aina monitulkinnallisia. Niitä voidaan aina tarkastella vähän eri näkökulmasta. Ja kyllä myöskin Raamatussa esimerkiksi se on hyvä esimerkki juuri tällaisesta kertomuksesta, jossa tapahtumat ja ihmiset on kuitenkin sillä tavalla niin todellisia, niin tavallisia, niin normaaleja, että on helppo uskoa siihen. Ja toisaalta siinä on sitten kuitenkin tällaisia siellä täällä semmoisia, mitä me kutsutaan intuition vastaisiksi tapahtumiksi, että tulee enkeli ilmestyy ihmisille tai neitsyt syntymä tapahtuu, jotka tekee siitä kertomuksesta muistettavan. Sen takia, kun nämä jotkut uskonnolliset tarinat on niin järjettömiä, ihmiset elää 1000-vuotiaaksi ja neitsyöt synnyttää. Hyvässä tarinassa on aina joku juju. Et mehän kerrotaan hirveästi tarinoita ja monet meidän tarinat on tämmöisiä arkipäivän tarinoita, että minä menin töihin, olin töissä ja tulin kotiin ja menin nukkumaan. Se on tarina, mutta se on aika tylsä tarina. Eikä sitä muista edes itse enää kauheasti seuraavana päivänä. Mutta jos kertoo juuri tarina, missä tapahtuu joku hyvä, yksi hieno juttu, niin se jää mieleen. Oletteko koskaan törmännyt ratkaisemattoman murhaan? Lehdissä tai muualla. Onhan niitä koko ajan. Niin, varmasti joo. Raamatussa löytyy esimerkiksi sellainen outo käsky 5. Mooseksen kirjasta, että taita lehmän niska, kun näet ratkaisemattoman murhan. Kuun vaihteessa puhaltakaa torveen, kun on uuden kuun aika. No ei ole kumpaakaan tullut tehtyä. Raamattu neuvoo näin kuitenkin. No joo, no. Mutta on myös hyviä neuvoja. Esimerkiksi nouse harmaa pää edessä ja anna arvo vanhukselle. Ehdottomasti varmaan tänä päivänä se, että julkisessa liikenteessä paikat täynnä bussissa, tulee vanhempi ihminen, ilman muuta kuuluu nousta ja antaa hänelle paikkaa. Okei. Okay. No mites kun Raamatulla perustellaan aina perhearvoja, perhe on tärkeä, perhe sitä, perhe tätä ja perhearvot on tärkeitä. Jos Paavalikin sanoi, että ei oikein kannata perustakaan perhettä eikä Jeesuskaan perustanut, mitä ihmettä? Jos nyt pitäisi sanoa 3 asiaa, jotka Jeesukselle oli sellaisia niin kuin ihan siellä niin kuin tärkeysjärjestyksen häntä päässä, niin koti, uskonto ja isänmaa. Oli niin kuin, että jos pitäisi sanoa lyhyesti, että mitkä oli sellaiset asiat, joille Jeesus ei hirveästi painoa pannut. No tietysti tämä uskonto on vähän kyseenalainen, koska hän opetti niin kuin suhdetta Jumalaan, mutta hänen asenteensa tällaista järjestäytynyttä instituutioksi järjestäytynyttä uskontoa, uskonnollisuutta kohtaan oli huomattavan kriittinen. Hänellä ei ollut kotia. Hänellä siis ei ollut paitsi perhettä, niin hänellä ei ollut kotia. Hän kuljeskeli siis asukavereiden nurkissa, kulki ympäri Galileaa ja siis niin kuin tämmöistä niin kuin kiertävää elämää. Ja siis isänmaa oli myös, hänellä ei ollut, niin kuin, hän koko aika niin kuin puhui siitä, että ei, niin kuin, että ei tästä maailmasta. Eli hän oli vähän niin perusarvoista vieraantunut kalliolainen, 30, jolla ei ollut oikein vakituista kotia, ehkä joku yksiö jossain, niin, ei perhettä. Niin.
ketuilla on luolansa ja linnuilla kolonsa, mutta ihmisen pojalla ei ole paikkaa, mihin päänsä kallistaisi, on yksi niitä kuuluisia Jeesus-sitaatteja. Mm. Päivää. Päivää. Hei. Hei. Päivää. Mä olen Tuomas Enbuske. Hyvää päivää. Mikä on paras mahdollinen paikka, minkä voit kuvitella? Minkälainen se on? Joku lomasaari tai joku. Mä tiedän, varmaan koti. Koti? Mitä sä ajattelet paratiisista? Uskotko sä paratiisiin? En usko. Onko se jotain paratiisi, joka on parempi vielä kuin tää, missä me nyt ollaan? No jaa. Mulla olisi paratiisi, että pääsisi jonnekin kylpylään ja voisi olla päivän ihan hoidoissa. Ja... Aika konkreettista. Aika konkreettista, joo. Tapahtuuko kuoleman jälkeen jotain? En tiedä. En ole vielä kuollut. Tror du på ett paradis efter döden? Joo. Hurdant ställe är det? Himlen. Vad händer där? Där får man gå på guldgatorna och att hitta, komma till sina släktingar. Jag förlorade två bröder som var yngre än mig. Mitä yhteistä eri uskontojen paratiiseilla? Onko siellä yhtä yhteistä asiaa? No ei varsinaisesti löydy yhtä yhteistä tekijää, mutta niin löytyy sellainen joukko yhteisiä nimittäjiä, jotka löytyy lähes kaikista paratiiseista aina. Eli ajatellaan tämmöistä niin vehreyttä, runsautta, turvallisuutta, suorastaan niin ylenpalttista hyvinvointia. Niin tällaisella ylätasolla niin nämä piirteet löytyy kyllä kaikista paratiisiuskomuksista. Vanhassa testamentissa ja Koranissa on tämä Eden, joka on tämmöinen puutarhamainen paikka, ei mikään urbaani paikka, kun taas Uuden testamentin Johanneksen ilmestyksessä on jo kaupunki. Kertooko tämä tästä ajan muuttumisesta? Siinä näkyy nimenomaan kaupungistuminen. Onko Johannes urbaani henkilö? Johannes, mitä ilmeisimmin on urbaani henkilö. Jerusalemhan oli sen ajan hengellisen elämän keskus Israelissa kuitenkin. Hmm. Ja siinä näkyy nimenomaan myöskin se, että millä tavalla elinkeinot on muuttunut. Eli itse asiassa Edenin puutarha, ihan suoria yhtäläisyysmerkkejä ei toki voi vetää, mutta muistuttaa hyvin läheisesti tämmöistä sumerian harrastamaa puutarhaviljelyä, missä vettä johdettiin tämmöisille keidasmaisiin puutarhoihin, missä korkeat puut antoi suojaa ja varjoa, ja sitten pystyttiin viljelemään semmoisella rajatulla alueella kastelujärjestelmän varassa. Nimenomaan itse asiassa aika pitkälle niitä hedelmiä ja kasveja, mitä mainitaan Eden narratiivissakin. Hmm. Esimerkiksi Koranin mukaan Raamatusta löytyy kauniita neitsyitä, kauniita naisia. Minkä takia? Se on varmaan joku tällainen miehinen fantasia, koska patriarkaalisesta kulttuuristahan on ollut kysymys. Niin epäilemättä varmasti, niin kuin monet miehet on ajatellut, että onhan se hieno asia, että kauniita naisia vaimoisi myös paratiisissa. Mutta sinne Koranin paratiisiin pääsevät myös naiset. Kyllä. Niin mitä he hyötyvät sitten tästä? Tästä yksittäisestä ominaisuudesta, jos näin voi sanoa, niin ei he hyödy kyllä mitään. Että paratiisissa on selvästi niin kuin miehille varattu kauniita naisia puolisoiksi, mutta sitten toisinpäin ei puhuta, että siellä olisi sitten komeita, salskeita, nuoria miehiä. Nyt me ollaan täällä paratiisissa. Täällä on rajattomasti ruokaa ja jopa naisia. Kaikki onnistuu, mutta mitä täällä sitten niin kuin tehdään? Juhliminen on hirveän tärkeä. Se mainitaan lähes kaikissa paratiisikuvauksissa, että tätä runsautta sitten hyödynnetään sillä, että juhlitaan päivinöin ikuisesti, tanssitaan, lauletaan. No eikö tämä iso ristiriita, että ne ihmiset, jotka nykyään suhtautuu kielteisesti juhlimiseen, niin sitten siellä juhlii päivinöin? Ehkä se laskee sitten sen varaan, että jossain vaiheessa tämäkin palkinto on sitten luvassa.